Tällä videolla nähdään, miten tein tehtävän 4 pylväs viiva piirakka ja XY-kuvaajat. Ensimmäiseksi loin ja täytin taulukon ja lisävälilehdeltä maalasin alueen ja loin siitä pylväskuvaajan pylväskohdasta. Sen jälkeen kopioin sen alle ja tein siitä viivakuvaajan viivakohdasta. Sen jälkeen kopioin sen vielä alle ja loin siitä ympyräkuvaajan ympyräkohdasta. XY-kuvaaja loin siten, että loin ja täytin taulukon, siirryin lisävälilehdelle, maalasin alueen ja loin siitä XY-kuvaajan piste XY-kohdasta. Trendiviiva lisäsin taulukosta ja muutin sen polynomiseksi ja leikkauspisteen laitoin 0.